Moikka vaan kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla, niin kuin otsikostakin huomaatte, mun olisi tarkoitus tehdä itselleni testimielessä ripsenpidennykset. Ennen kuin mennään yhtään eteenpäin, mä haluan sanoa 2 asiaa. Sä oot joko tullut tähän videoon sen takia, että sä haluat tulla kirjoittaa tonne, että tää ei ole turvallista, dibadabadaa, mene ammattilaiselle, mä tiedän sen. Mä tiedän, että kannattaa mennä ammattilaiselle, mä tiedän, että se on tosi järkevää, mä suosittelen sitä kaikille, mä en suosittele kenenkään kokeile tätä. Mut syy, minkä takia mä teen tästä video ja mä testaan tätä, on sen takia, että mä oon nähnyt niin paljon ulkomaalaisia, tosi niin kuin suosittuja YouTube-kanavoita, jotka tekee tätä, ja ne ei koskaan näytä sitä, että tapahtuuko tästä jälkeenpäin yhtään mitään, meneekö niiden ripset tai mitään, ne vaan näyttää, miten ne laittaa nää, ja sen jälkeen kommenteissa on kauheasti keskustelua siitä, miten se on tuhannut ripset ja niin edelleen. Joten mä haluan testata sitä, ettei teidän tarvii. Mun täytyy sanoa myös se, että mun mielestä tämmöiset videot on hauskoja ja jokainen tekee tämmöiset ihan omalla riskillä. Jos joku päättää, niin kuin minä päätän kokeilla tätä ihan muiden innoittamana, niin se on mun oma asia. Mä en satuta ketään muuta kuin itseeni. Ja sen takia mä pyydän, että toi kommenttikenttä jätetään näistä kommenteista, koska mä tiedän kaikki mahdolliset vaarat tyyliin, mitä voi olla. Mä olen tehnyt mun oman pienen tutkimuksen tätä varten ja silti päätin, että mä testaan tätä. Toinen tyyppi, kuka on tullut tätä katsomaan, on ollut varmasti semmonen, jota kiinnostaa, että oikeasti voit sä tehdä itse sun ripsenpidennykset pysyvästi kotona. Ja mä näytän nyt, miten mä oon tehnyt nämä ja miltä ne näyttää viikon päästä. Ja kun mä rupean näyttää, miten mä tein nämä ripset, niin mä haluan sanoa sen, että mä tiedän pari vaaraa, mitä näistä voi olla. Liimat voi olla tosi myrkyllisiä, ne voi alkaa kutittaa ja niin edelleen. Jos sitä menee silmään, ehdoton ei. Ja se, että sä voit tuhota sun omat ripset, ne on ehkä ne isommat haitat. Sun silmät on kuitenkin siinä. Ja sitten, että meneekö sun ripset? No, mulla ei ole kauheasti ripsiä mitä tuhota, joten sen takia mä en kokenut, että mä tulisin häviä tässä ihan hirveästi. Mä olen myös kerran menettänyt mun ripset, koska mä taivutin mun ripsiä liikaa, joten mä tiedän myös, että ne kasvaa takaisin. Mä oon myös itse tosi kokeiluhalunen. Mä itse voin värjätä mun hiukset, mä voin laittaa mun oman itseraskettavan. Mä oon tehnyt mulle lävistyksiäkin. Ja kun mä tein näin, tarkoitin napakorua. Ja niinku kaikkea tällaista ja valkaisuhampaita ja niin edelleen, joten mua ei sinänsä koskaan oikeasti pelottanut mitkään tämmöiset. Mä oon laittanut mun omat hiustenpidennykset. Mä tiedän, että sekin voi vaurioittaa väärällä lailla laitettua. Mutta mun mielestä itse on myös tosi hauska tehdä kaikki tämmösiä juttuja. Plus totta kai sä säästät siinä ihan hirveästi. Ja sit vähän sä tiedät toimiiko se vai ei. Ja YOLO! Mä oon ehkä äänes vähän hurja, koska mä en jaksa pelätä tämmösiä juttuja. Ja mä näen netissä niin paljon hirveämpiä asioita mitä ihmiset tekee. Mä oon nimittäin nähnyt videoita, missä itse ihmiset tuo itselleen kulmia tai tekee tätä 3D-pigmentointia ja mä voin kertoa, että siihen mä en kyllä lähtisi. Mut joo, mä en tee mitään, mistä mä en olisi oikeesti tietoinen, mitä voi tapahtua, vaaroista ja niin edelleen. Mä oon koko ajan ollut sillä tavalla turvallinen, jos mulla olisi mennyt liimaa silmään, mä tiedän tasan tarkkaan, mitä mun olisi pitänyt tehdä ja niin edelleen. Sitten mä haluan ottaa hetken ja puhua tästä liimasta. Nimittäin mä tiedän, että monet nämä tubettajat, ketä mä katoin, ulkomaalaiset, oli tilannut sen ulkomailta. Ja mun täytyy sanoa, että sitä mä en olisi itse halunnut tehdä, mä en olisi uskaltanut tilata jostain muualta liimaa, koska mä olisi pelottanut, mitä siinä on, kuinka paljon vahvempaa se on ja niin edelleen, joten mä en halunnut tehdä sitä itse. Mitä mä sitten tein? Mä ostin Suomesta Jyväskylän Sokokselta tämmösen pakkauksen, tämmöstä mustaa liimaa ja tämmösen pakkauksen. Ja tässä lukee, että tää on long lasting ja tällä kuuluu laittaa yksittäisiä tai semmosia pieniä niin kuin tupsuja ja tässä lukee, että tää on tosi pitkäkestoinen. Paketissa myös sanotaan, että tää on ripsenpidennysliimaa. Mä tiedän, että tätä ei käytetä niin kuin ne ihmiset ei käytetä, ketkä tekee ripsenpidennyksiä, mutta tässä ei sanottu mitään siitä, että tätä ei saisi jättää pitkältä aikaa silmiin. Mä luin myös, siellä tuli semmonen pieni lappu, mistä mä luin kaikki vaarat ja kaikki näin. Siellä ei missään vaiheessa sanottu, että tätä liimaa ei saa laittaa ripsiin pitkäksi aikaa tai että se pitäisi ottaa pois. No, mä aion tehdä niin, että mä aion olla nää ripset päässä viikon, koska mä en uskalla olla enempää, koska kun ripset kasvaa, niin mä en halua, että ne on niin kuin liian painavat mun ripsiin. Tai se, että ripset kasvaa eri aikaan, että ne katkeilee tai muuta. Joten mä aion olla viikon näiden kanssa ja katsoa, onko nää tehnyt mitään tuhoa mun ripsille. Jos nyt en ihan väärin muista, niin tossa paketissa luki, että 1-2 viikkoa sais pitää noita ripsiä. Mutta nyt en oo ihan varma, vai oliko se, että joku kommentti, minkä mä olin lukenut, että 1-2 viikkoa sen jälkeen noin pitäisi ottaa pois ja vaihtaa. Mutta mä olen siis erittäin tietoinen kaikesta, mitä tässä voisi tapahtua ja niin edelleen. Sen takia mä haluan testata tätä. Toimiks tää? Mä en oo aikaisemmin tehnyt tätä, tää ei oo mikään mun rutiini. Mä haluan testata, pysyykö nämä ripset ensinnäkään, onko tässä mitään järkeä, onko tässä mitään haittaa, mitä haittoja tästä on, onko nämä hankalat, pysyykö nämä ees ja niin edelleen. Kaikki kasvoinpesut ja kaikki semmoset mä voin tehdä ihan samalla lailla. Mun pitääkin pestä näitä ripsiä, että niissä ei tuu mitenkään niin kuin epähygieeniset tai muuta.
miksi mä tein näin, koska tarkoitan ihan täysin sitä, että en halua niistä epähygienisiä, joten toi pitäisi kestää vettä, ton liiman. Mä en tosiaan tiedä, mä en ole vielä testannut, mutta mä näytän teille tässä videolla nyt seuraavaksi, miten mä laitoin nämä ripset, miltä ne näyttää lopputuloksen kanssa, ja sen jälkeen palataan asiaan kohta. Jutut, mitä sä tarvit näiden ripsenpidennysten tekemiseen, on tosiaan toi liima, ja mä ostin ton Sokokselta, ja toi on mustaa, ja tää on tuommoista tosi pitkäkestosta, ja toi maksoi 6 €. Mä olin tosi yllättynyt, miten edullinen se oli. Toiseksi sä tarvit jonkinnäköisiä ripsiä, ne voi olla ihan minkälaisia sä itse haluat. Mä halusin itse mahdollisimman lyhyitä, ja toi oli ainoa pakkaus, mistä mä löysin, että on tarpeeksi lyhyitä. Tossa on niin kuin lyhyt ja ekstra lyhyt toi malli, ja mä itse halusin tollasen, koska mä halusin mahdollisimman luonnollisen lopputuloksen noiden kanssa, ja mä päädyin tohon. Toi maksoi 9,90 ja sekin oli Sokokselta. Sitten sä tarvit tollasen spoolijutun, eli jonkun tommosen sutijutun, harjalle sun ripsiä samalla kun sä laitat noita pidennyksiä, ja myös sitten tietysti sen jälkeen, kun sä pitää noista kuitenkin huolta. Sitten viimeisenä sä tarvit pinsetit, millä sä pystyt laittamaan noi ripsit. Sä et pysty laittamaan noita mitenkään mahdollisesti niin kuin ilman noita. Mitä sä haluat tehdä? Sä haluat kaataa ripsiliimaa ihan vähän jollekin pienelle alustalle, mikä on puhdistettu, mistä se on helppo ottaa. Sä tarvit useamman kerran laittaa, joten laita mahdollisimman vähän kerrallaan, plus sun täytyy yrittää ottaa sitä mahdollisimman vähän ihan vaan siihen ripsen tyveen. Sitten sä nappaat pinseteillä sun paketista ripset, ja mä aloitin ensin tommosella 3 sarjalla, ja sen jälkeen mä halusin jatkaa myöhemmin, että mä laitan vaan yksittäisiä, mutta mä aloitin tollasella, ja mä yritin mahdollisimman vähän saada liimaa siihen. Tässä ei todellakaan kannata laittaa paljon, vaan mitä vähempi se enempi, vaikka voisi kuulostaa ihan toisinpäin laitetulta. Mut joo, mahdollisimman vähän, ja sen jälkeen yritetään laittaa se vaan varovasti ripsiin. Ja mä aloitan tuolta silmän ulkonurkasta. Mä yritän laittaa sen mahdollisimman lähelle mun omaa ripsen rajaa, mutta kuitenkin niin, että se ei osu mun ihoon, koska muuten ne voi ruveta kiristää. Mä jatkan niiden laittamista, mä laitan välillä noita 3-osasia, ja sitten mä laitan välillä yksittäisiä, ja sitten mä otan välillä tosi lyhyitä tosta pakkauksesta ja välillä vähän pidempiä, ja että mä saan semmosen vähän niin kuin luonnollisemman näköisen siitä. Ja tässä voi tosiaan laittaa ihan minkälaiset ripset itse haluaa. Mä halusin vaan tällä hetkellä tosi luonnolliset, tosi helpot ja semmoset ei todellakaan niin kuin yliampuvat. Näette sitten, kun noi ripset on valmiina, näiden tekemiseen ei mennyt mulla kuin ehkä puolisen tuntia. Mä yritin tämän kameran kanssa säätää, niin siinä meni pikkusen enemmän aikaa, mutta nämä oli mun mielestä tosi helpot laittaa, ei mitään ongelmaa. Voi olla aluksi pientä semmoista vaikeutta, mutta kun on hyvä peili ja sit pystyy kattoo, niin sen kanssa ei kyllä mulla ainakaan mitään ongelmaa ollut. Noita voisit miettiä, että haluatko laittaa lisää esimerkiksi yksittäisiä johonkin. Mä en ihan kauheasti sitä jaksanut tehdä muutamaan semmoiseen kohtaan, mihin mä koin, että tarvii, niin mä laitoin. Mutta tolta ne näyttää, mä oon itse supertyytyväinen tohon lopputulokseen. Siltä näyttää mun valmiit ripsit. Mun täytyy sanoa, että mä oon tosi tyytyväinen näihin. Mä halusin mahdollisimman lyhyet ripset, koska mun on välillä tosi vaikea löytää tekoripsiä, mitkä on tarpeeksi lyhyet mun silmille. Ja nää nyt sattuu olla semmoset kaikkein parhaat ja luonnollisimman näköiset. Nää on tosi helpon tuntuiset, mä pystyn meikkaamaan ihan helposti ja niin edelleen. Joten toistaiseksi olen tosi tyytyväinen. Tän viikon aikana tulee muitakin videoita, mutta ensi viikon maanantaina mä palaan tähän asiaan ja mä kerron teille, että oliks nää minkälaiset mä tuun näyttää teille muutamia pätkiä koko tämän viikon niin kun ajalta. Toimiks nää, millaiset nää on, miltä näyttää esimerkiksi aamulla, onko ne heti seuraavana aamuna lähtenyt pois ja niin edelleen, koska mä arvostan ripsenpidennyksissä se yli kaiken, että sun täytyisi niinku varoa niitä. Sä maksat niistä ison summan ja sen jälkeen sä et voi nukkua naamallaan, sun pitää varoa, bla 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 bla. Ja mä en jaksa tehdä sitä. Mä aion nukkua ihan miten mä haluan ja mä aion pestä mun naamaa ihan miten mä haluan. Mä aion hieroa mun naamaa ja mun silmiä ja kaikkea ihan niin paljon kuin mä haluan. Ja silloin mulla ei tullut semmoista fiilistä, että mä ois mennyt hukkaan tää juttu. Mutta mulla ei tähän videoon enää muuta. Käykää tsekkaa mun muut sosiaaliset mediat ja me nähdään taas. Moikka!